kärkeen sieltä iskeytyy numero 18, Australian Jeff Leask. Hän ampaisee todella upeasti tuosta kärkijoukosta ulos ja peränsä hän saa numero 8, nelonen ja sitten Erik Bos. Edellisessä erässä hieman epäonninen belgialaiskuski hallitseva maailmanmestari. Nyt hänen starttinsa onnistui huomattavasti paremmin. Ensimmäisessä lähdössä australialaiskometta, joka on tempaissut ehkä noin 25 metrin välimatkan ennen seuraavaa kaksikkoa, yhdeksikköä. Ja edelleen erittäin hyvän lähdön ottanut Leo Combi numero 76. Kurrel Ljungqvist tällä hetkellä tämän ensimmäisen kierroksen hiljalleen, kuinka tuo ajajien nauha on jo venynyt 200 metrin pituiseksi. Kuvassa tällä hetkellä toisena oleva Jackie Marken, Luxemburgin rekisterillä ajava KTM-kuljettaja. Hän onkin puolustamassa tuota pyörämerkkinsä kunniaa erittäin voimakkaasti. Hän on MM-pistetaulukossa. Siinä Billy Lyles, jenkkikuljettaja, joka on siirtynyt Eurooppaan ajamaan. Yhdysvaltojen rahamarkkinoilla hän pärjäsi varsin hyvin ja tuli tavoittelemaan sitten tänne vanhan mantereen puolelle myöskin 20. Jaakko Eckert 23. Ja Arto Panttila sai tällä kertaa erittäin huonon lähdön ja hän on 25. Imutuntuma. Onko tuosta imusta tässä moottoripyöräilyssä hyötyä? No ei tässä lajissa imusta ole, mutta onhan se selvä, että Erkki pystyy nyt tarkkailemaan Liiskin linjoja ja uskon sen tilanteen, että Erkki on niin kokenut kaveri, tosin tietysti Liiskikin, mutta radan melko hyvin ja osaa jakaa voimansa ja ei se ole turhaa kaikkien luokkien maailmanmestari. Uskon Erkkiin tässä erässä. Sen me tulemme näkemään tuossa muutamien viimeisten hetkien aikana kierrosta. Minkämoinen paine tuossa saattaisi olla tuolla kilpailua johtavalla kuljettajalla? Paineita varmasti on, mutta paineensietokykyä tulee urheilijalla ollakin. Mutta ainut mikä tässä on ongelma on se, että kierroksella ohitettavat ensimmäisellä on vaikeampia. Nyt on Erikki tuossa sekunnin päässä ja kohta uskon ohituksen tapahtumaan. Katsotaan kun käy. 2 viimeistä kierrosta siis menessä. Jeff Leask yhä edelleen johdossa, mutta Kebos niin kuin näette aivan tiukassa tuntumassa takana etuperä nousee. Kannattaako tuo etuperä nosto? No, se on pakko jossain vaiheessa tehdä. Tää on se laine. Tää sitten tapahtua mitä vaan. Ja tuolta taustalta kerrottakoon se, että Joe B on noussut 3. Hän on ohittanut Billy Lylesin. Juuri on suurin piirtein sama. Mitään merkittävää ei vieläkään ole tapahtunut. Komeasti hyppäävät kummatkin kuljettajat, pitkiä hyppyjä. Kannattaako hyppää? Kaatui ensimmäisenä tässä pienen riskin jälkeen ja saattaa tietysti olla, että ei tee mitään aivan älytöntä. Niin hän varmistaa tuossa takallaan ajamallaan kakkossijan ja toisaalta sitten virheen sattuessa kuittaa parhaassa mahdollisessa tapauksessa tuon ykköstilan. Kyllä näin on. Kierros on hetken kuluttua alkamassa ja viimeistään silloin täytyy tuon ratkaisun tapahtua. Tyylikästä on tuo meno kummallakin herralla. Liiskillä, mutta tarkkaillaanpa tilannetta. Ei, hyvin hän hallitsi sen. Tuossa hypyssä irrotti vielä visiiri. Suojuksensa heitti sen menemään, jotta näkee sitten kaikki nuo ongelmat tuossa parhaalla mahdollisella tavalla tuolla viimeisellä kierroksella. Ja tilanne edelleen muuttumaton. Välimatkaa suurin piirtein saman verran kuin äskeisessäkin tilanteessa. Upeassa tuntumassa Kebos kyllä ajaa ja tuo pakottaa kyllä Liiskin ajamaan nyt täysin virheettä. Pienintäkään heilausta ei tuossa sallita. Ja sieltä kamera löytää jälleen tuon kilpailua johtavan pyörän. Jeff Leask. Australia, mutta mitä tekee Erik Kebos? Hän yritti vielä tuolta sisäkautta, mutta yritti liian ahneesti, hän menetti pyöränsä hallinnan ja joutui hellittämään sitten tuossa lopussa. Sijoittuu kuitenkin